Tänään käydään siis tässä toisessa osassa sisältömarkkinointiin keskittyvän deep dive tutkimuksen sitten tulokset läpi. Ja mä ajattelin pari sanaa sanoa tähän alkuun siitä, että tästä tutkimuksesta ja miksi se on sitten tehty. Ja me oikeastaan tehtiin tämä siksi, että sisältömarkkinointi, joka on kaiken kaikkiaan tosi laaja, trendikäs ja yhä tosi nopeasti kasvava kokonaisuus, siitä tiedetään loppujen lopuksi aika vähän. Ja jos ajatellaan vaikka kokonaisvolyymia, paljon sisältömarkkinointiin pistetään vaikka Suomessa fyrkkaa, niin siitä ei ole mitään tarkkaa arviota. Ja toi kokonaisuus selkeästi vaatii niin kuin tutkimusta ja tiedon lisäämistä kaiken kaikkiaan. Sisältömarkkinointi sitten sisältää tosi monimuotoisia digitaalisen markkinoinnin osia, natiivimainontaa, verkkosivustoille tuotettua sisältöä, uutiskirjeitä, blogeja, jne. Eli se kirjo on aivan valtava, mutta loppujen lopuksi mä melkein väittäisin, että sisältömarkkinointi kokonaisuudessaan on ehkä pikkusen päässyt sitten vaeltelemaan sitten niin kuin varjoissa. Ja me halutaan tuoda siihen selkeyttä eri vaihtoehdoista ja vähän niin kuin tuoda myös määrällistä ja laadullista tietoa siitä, että miten sitä käytetään ja mitkä osa-alueet siitä sitten on vaikka kasvussa. Jos tuosta volyymista jotain pystyy niin kuin sanomaan, niin edes natiivimainonnan luvut ei ole sitten meille ihan tarkkaa niin kuin käsitystä Suomessa siitä ole. Mä veikkaisin, että puhtaasti natiivimainontaan käytetään Suomessa noin 15-20 miljoonaa euroa per vuosi. Eli se on oikeastaan niin tosi iso luku, jos sitä vertaa esimerkiksi vaikka videomainontaan ja sen volyymiin Suomessa. Ja etenkin sitten, jos siihen lisää sitten noita kaikkia muita momentteja, mitä sitten sisältömarkkinoinnissa käytetään, niin meillä on tosi iso kokonaisuus käsissä, jonka varmaan kokonaisvolyymi mitataan sitten vähintään sitten siinä 100 miljoonassa. Siitä ei ihan hirveästi kuitenkaan ole tämän tyyppistä tietoa, mitä me nyt ajatellaan käydä teidän kanssa läpi ja pyritään sitä kautta sitten valaisemaan kokonaisuutta teille. Yes, eli tänään te pääsette näkemään sitä, että miten siellä naapurissa tehdään sisältömarkkinointia ja mikäpä sen kiinnostavaa olisi kuin vakoilla sinne naapuriputiikkiin. Me ollaan jaettu tämä presentaatio 3+1, tällainen maaginen luku kuin 3, niin tärkeimpään löydökseen. Ja ensimmäinen löydös kertoo sen, että missä se on se sisältömarkkinoinnin hyödyntämätön potentiaali. Eli mihin ehkäpä teillä, ehkäpä muuallakaan, niin ei vielä ehkä ymmärretä käyttää tätä sisältömarkkinointia. Ja huomio, me kerrotaan pian, että miten se sisältömarkkinointi on tässä määritelty. Mitkä on monipuolisimmat keinot? Ja tätä tarkastellaan asiakaspolun kautta. Ja minkälaiset mahdollisuudet sisältömarkkinoijilla on yleisesti ottaen tehostaa sitä sisältömarkkinointia teknologialla työkaluilla? Ja sitten tämä viimeinen paljastus, onko se sisältömarkkinoinnin johtaminen hyvässä jiirissä? Minkälaisella tolalla se oikeastaan siellä on? Niin senkin me kerromme tänään. Ja sitten Saara-Maria kertoo, että miten me sitten määriteltiin sisältömarkkinointi tässä tutkimuksessa. Joo, eli haluttiin tosiaan tietysti varmistaa, että puhutaan kaikki samasta asiasta ja kaikki vastaajatkin ymmärtää, että mitä tarkoitetaan, kun puhutaan sisältömarkkinoinnista. Niin määriteltiin se tosiaan aluksi näin. Sisältömarkkinointi tarkoittaa markkinoinnin muotoa, jossa tuotetaan ja julkaistaan kohderyhmälle erityisen relevanttia ja lisäarvoa tuovaa sisältöä, mikä silti tuottaa markkinoijalle liikevaihtoa. Sisältömarkkinointi on kohderyhmiä puolensa vetävä pull-strategia, toisin kuin perinteinen mainonta, joka on luonteeltaan enemmän push-tyyppistä, eli tämä IAB sisältömarkkinoinnin oppaasta.
Sen lisäksi myös näytettiin sit näitä ihan käytännön esimerkkejä siitä, että millaisia erilaisia ratkaisuja sisältömarkkinointi voi olla. Sieltä löytyy vaikuttajamarkkinointia ja natiivisisältöjä ja podcasteja ja webinaareja. Eli haluttiin varmistaa, että tehtiin tutkimus siis ihmisille, jotka sitä sisältömarkkinointia käytännössä tekee. Ja muistaakseni ehkä yksi markkinointipäättäjä tässä kohtaa rajautui ulos, eli kaikki meidän nämä vastaajat niin suunnilleen sisältömarkkinointia tämän määritelmän mukaan tekee. Näistä taustoista vielä sen verran, eli tosiaan IABn kanssa yhdessä toteutettiin tämä tutkimus ja kohdistettiin se markkinointipäättäjille ja rekrytoitiin näitä vastaajia IABn ja Dagmarin asiakasrekistereistä. Tutkimus oli kentällä lokamarraskuussa 2020 ja meillä oli yhteensä 46 henkilöä vastaamassa. Ehkä tuosta näyttäjästä sen verran, että siellä oli tosiaan 57% vastaajista markkinointijohtajia tai päälliköitä. 74% työskenteli yli 250 henkilön organisaatiossa, eli isot yritykset siellä painottu. Suurin osa toimii B2C-toimialalla. Olisiko ollut ehkä 9% sellaisia yrityksiä, jotka toimi pelkästään B2B:ssä, ja sitten siellä oli myös paljon sellaisia yrityksiä, joissa tehdään molempia B2C:tä ja B2B:tä. Niin nämä taustatiedoksi tästä tutkimuksen toteutuksesta. Jep, ja nämä täällä kulkee sitten presentaatioslaideilla koko ajan toi N, niin jos se mietityttää, niin se oli sen 46. Kiitos Saara-Maria. Mennään alkuun tämmöiseen, että no minkälaisia keinoja siellä nyt käytetään siellä sisältömarkkinoinnin kentällä. Sisältömarkkinointikin aina tulkitaan monella tavalla aina vastaajasta riippuen, niin joskus kuulee sellaista myös, että se käsittäisi aika rajatun määrän keinoja, mutta täällähän nyt on ihan valtava määrä ratkaisuja käytettävissä ja me haluttiin tietää, että mikä on semmoinen suosikkikeino just nyt ja onko joku sellainen trendikäs sisältömarkkinoinnin ratkaisu tai keino, joka näyttäisi menevän nyt hyvin ja jatkossa hyvin, niin tässä seuraavaksi näette vähän siitä tuloksia. No, keinot, somesisällöt ihan ehdottomana ykkösenä 98%. Verkkosivut, hakukoneoptimoitu sisältö, uutiskirjat, blogit ja vaikuttajamarkkinointi, suosittelu, testimoniaalit tällaisena yhtenä nippuna. Ja sitten natiivisisällöt. Toivottavasti teille näkyy tuo natiivisisällöt 65%. Mulla oma kuva menee vähän sen päälle. No, tämä on oikeastaan vaan semmoista johdattelua aiheeseen, mutta ne tulevaisuuden keinot, nämä aina kaikki kiinnostaa, että no mitä seuraavaksi tapahtuu. Niin enemmän kuin ennen tehdään vaikuttajamarkkinointia, somesisältöjä tehdään enemmän kuin ennen. Ja sitten kun piti arvioida, että no mitä te tekisitte vähemmän kuin ennen, niin siellä kärjessä olivat tällaiset tapahtumat, asiakaslehdet, julkaisut, yritystuotetarinat. Ja teemme saman verran kuin ennen, niin arvioitiin, että no uutiskirjeitä tehdään saman verran kuin ennen ja verkkosivuihin panostetaan saman verran kuin ennen. Oppaita ehkä tehdään saman verran kuin ennen. Ja tietysti maailma ei ole näin mustavalkoinen ja Saara-Maria varmastikin tästä on samaa mieltä. Tästä lisätietoja ja yksityiskohtia, niin ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa siitä ladattavasta materiaalista. Eli tämä ei tarkoita, että joku näistä, mitä tässä on mainittu, niin yksiselitteisesti vaikka kuopataan tai joku yksiselitteisesti pelkästään menestyy. Moi, mä huikkaan tähän väliin. Eli tuolla on meillä tuloksia. Kysyttiin myös teiltä chatin webinaarin osallistujilta, että mitä keinoa itse hyödynnät eniten. Ja siellä tosiaan 34% on vastannut uutiskirjat ja blogit. Se taitaa olla ykkönen. Kakkosena on natiivisisällöt 21% ja verkkosivut on sitten kolmantena 15%. Tämmöisiä te olette siellä vastanneet. Hyvä. Kiitos Mira. Mennään vaan eteenpäin. No, sisältömarkkinointi on tietenkin semmoinen
keino, joka myös palvelee sitä koko markkinoinnin kokonaisuutta, ja me tarkastellaan sitä Dagmar Storiesissa hyvinkin usein, lähespä aina, niin asiakaspolun kautta. Ja myös tässä tutkimuksessa tarkasteltiin sitä, että miten sitä käytetään, kun mietitään sitä asiakaspolkua. 91% vastasi, että he käyttävät sisältömarkkinointia brändin tunnettuuden kasvattamiseen. Ja tämähän on hyvin niin kuin arvottava vastaus. Kilpailijoista erottumiseen käyttää sisältömarkkinointia 63% ja harkinnan vaiheessa sisältömarkkinointia käyttää 70%. Myös hyvin suosittu täällä sitten, kun ollaan se osto on tehty, konversio on tapahtunut, niin hyvin suosittu on myös tuo asiakaskokemuksen ja lojaliteetin vahvistaminen, johon vastaajista 74% kertoo käyttävänsä sisältömarkkinointia. No, mihin sitä voitaisiin käyttää enemmän? Tämä on meidän arvio siitä, että mikä siitä jää käyttämättä siitä potentiaalista, mikä sisältömarkkinoinnissa kuitenkin on. Niin tuolla näkyy, että ostokokemuksen parantamiseen, asiakaspalvelun tukeen ja oman datan keräämiseen, niin sitä käyttää tämän kokoinen porukka. Ja me uskotaan, että tänne sitä voisi hyödyntää huomattavasti paljon enemmän. Miten se voisi parantaa ostokokemusta, mikä tahansa, mikä siellä verkkokaupassa esimerkiksi sitten on joku semmoinen, joka vaikkapa kommunikoi sitä tuotteen käyttöä. Asiakaspalvelun tuki, hyvin tyypillisiä on tämmöiset frequently asked questions -artikkelit vaikkapa ensimmäisenä. Ja oman datan kerääminen, tämä tulee korostumaan tosi paljon. Tähän se kannattaisi valjastaa myös muualla kuin semmoisilla perinteisillä keinoilla, esimerkiksi tämmöisillä ladattavilla oppailla, jollaisena tämäkin tulee, ja teistä kerätään sitten myös omaa dataa. Kyllä, ja nyt laitettiin taas kyselyä tuonne osallistujille, eli mihin asiakaspolun vaiheeseen useimmiten suunnittelet sisältömarkkinointia, ja siellä on brändi ja mielikuvan vahvistaminen on ykkösenä, 45% on sen vastannut, ja tunnettuus on sitten toisena siellä vastauksissa. Mielenkiintoista. Hyvä. Nämä jää varmaan jonnekin talteen nämä tiedot, eikö vaan Mira? Kyllä, mä tallennan ne. Hyvä. No hei, toi oli siis, miten yleisesti ottaen käytetään sitä sisältömarkkinointia, mutta entäpä sitten, kun niitä ruvetaan pudottelemaan niitä yksittäisiä keinoja niihin eri vaiheisiin. Niin me kysyimme myös siitä. Ja me kysyimme, että mihin rooliin tai markkinoinnin tehtävään asiakaspolulla niin tämä sisältömarkkinointi soveltuu näiden vastaajien mielestä. Ja käydään tämä tällainen vaiheittain läpi. Meillä on ihan hyvä aikataulu tässä, vaikka saatiin kurottua Saara-Maria kiinni tätä, niin tuossa tunnettuuden rakentamisessa niin vastaajat käyttää paljon natiivia, he käyttää tunnettuuteen vaikuttajia ja somesisältöjä. Brändin ja mielikuvan vahvistamisen suosituimpia keinoja on edelleen vaikuttajat. Myös verkkosivuilla vahvistetaan brändiä, mielikuvaa ja podcastit nousi tähän tehtävään. No sitten kun mennään liidien ja konversioiden hankkimiseen sisältömarkkinoinnin avulla, niin sitten siellä tulikin mainittua taas verkkosivut, somesisällöt ja uutiskirjat ja blogit mainittiin siinä, että me tykätään käyttää näitä liidien ja konversioiden hankkimiseen. Ja vielä viimeinen, niin sitouttamisen ja lojaliteetin vaiheessa niin suosituimmiksi keinoiksi nousivat, että niitä nykyasiakkaita sitten sitoutetaan uutiskirjeillä ja blogeilla, asiakasjulkaisuilla, tapahtumilla ja webinaareilla. No, jotta tämä olisi vähän selkeämpää, niin varmaan haluatte tietää, että no ketkä nyt oikeasti, kuka voitti? No, ei voi ehkä näin sanoa, mutta tiettyjen keinojen kuitenkin nähtiin toimivan monipuolisesti läpi asiakaspolun. Eli verkkosivut siellä nousivat tosi monessa vaiheessa.
Uutiskirjat ja blogit, somesisällöt, tapahtumat, webinaarit mainittiin useimmissa vaiheissa asiakaspolkua. Eli jos sanoisin näin, että jos näihin ei vielä panosta, niin voisi olla syytä miettiä, että näin monipuoliseen keinoon kannattaisi ehkäpä panostaa. No, entäpä sitten ne semmoiset täsmäkeinot, niin mitä ne olivat? Et mikä on semmoinen, mikä toimii ehkä yhdessä vaiheessa ihan superhyvin, mutta sitten seuraavassa vaiheessa, niin no ei ehkä, niin löytyi sieltä sellaisetkin. Ja totesivat, että tämä takavuosien hitti, tämä vinkkisisällöt ja how-to-sisällöt, ne oli täällä mukana kyllä, mutta vastaajat olivat todenneet, että ne aika pitkälti painottu tuonne oston vaiheeseen, että niitä käytetään siellä, mutta eipä juuri muualla. Samoin jossain vaiheessahan oli hirveästi sisältömarkkinoinnissa pöhinää semmoisten brand storyjen ympärillä, että kaikilla piti olla se oma yritystarina tai jokaisella tuotteella piti olla se oma story. Niin sekin nyt sitten niin kuin näyttäisi siltä, että se pidetään, sitä pidetään aika täsmällisenä keinona, että se ei toimi ihan joka vaiheessa asiakaspolkua, eikä se välttämättä ole tarpeellistakaan. Samoin oppaat ja asiakaslehdet niin mainittiin sillä tavalla täsmäkeinoina, että niitä ei ihan joka vaiheeseen asiakaspolkua kannata yrittää laittaa keinona toimimaan. Mutta tästäkin taas lisätietoa siinä ladattavassa materiaalissa. Hyvä. Sitten Saara-Maria pääsee teknologian valmiuksiin. Oliko meillä tästä kohtaa, ei tainnut olla mitään kysymystä, niin mennään vaan eteenpäin. Yes, eli meitä kiinnosti myöskin paljonkin se, että onko nämä sisältömarkkinoijien teknologiavalmiudet kunnossa ja kuinka paljon käytetään esimerkiksi personoinnin mahdollistavia työkaluja siihen oman sisältömarkkinoinnin tehostamiseen. Mitä me löydettiin noista tuloksista oli se, että teknologisten valmiuksien osalta tämmöisiä tyypillisimpiä valmiuksia oli esimerkiksi verkkoanalytiikka, sisällönhallinnan työkalut tai erilaiset automaation työkalut, mutta työkaluja, jotka on vasta tekemässä tuloaan, on sitten enemmän personoitua asiakaskokemusta tukevat työkalut ja sitten toisaalta interaktiiviset sisällöt. Ja tavallaan löydöksenä ehkä tästä oli se, että kyllähän nämä automaatio- ja personoinnin työkalujen valmiudet on tosi hyvät. Siellä on 90% vastaajista oli käytössä analytiikkaa tai taustadataa ja 63% automaation työkaluja. Eli niitä työkaluja kyllä sieltä yrityksistä löytyy, mutta meille sitten heräsi kyllä kysymys siitä, että kuinkakohan monipuolisesti tai tavoitteellisesti näitä eri työkaluja sitten oikeasti käytetään. Eli mahdollisuuksia on tosi paljon hyödyntää näitä sisältömarkkinoinnin tukena, mutta ehkä olisi sitten jatkotutkimuksen paikka se, että kuinka monipuolisesti ne oikeasti tällä hetkellä sitä sisältömarkkinointia tukee. Se olisi kiinnostava lisätieto tähän, mutta valmiudet ainakin löytyy. Jep, ja kysyttiin teiltä tuolla kans Pollin puolella, että miten hyvin arvioisit, että hyödynnätte teknologiaa ja työkaluja tehostamaan sisältömarkkinointia, ja te olette siellä vastannut, että säännöllisesti, mutta kapealti yli puolet on vastannut näin. Eli hyvä kuulla, että teknologioita hyödynnetään kyllä, mutta ehkä sitten vielä voisi olla niin kuin monipuolisemmin niitä käytössä. Mutta ihan mielenkiintoinen kyllä, ja varmaan tätä voisi tutkia vähän pidemmällekin. Joo, toi Polli vähän niin kuin tukee sitä meidän ehkä tällaista hypoteesia tai oletusta siitä, että se mahdollisesti kuitenkin siellä olisi vielä paljon hyödyntämätöntä potentiaalia, vaikka niitä työkaluja sinänsä löytyy. Eli tämmöinen perinteinen insinöörikansa ollaan näemme tämänkin puolesta. Joo, vähän pohdittiin sitä, että ollaanko laitettu ikään kuin ensin työkalut ja teknologia kuntoon ja sitten ehkä seuraavasta löydöksestä löytyy sitä vähän lisävaloa siihen, että miten se johtamisen laita on siellä, jos työkalut on kunnossa. Saanko Saara-Maria luvan edetä? Anna palaa. Yes. Hyvä. Eli tosiaan tätäkin
täytyi ehdottomasti tutkia, että miten niitä sisältöjä johdetaan, kuinka selkeätä ja kirkasta se on se niiden sisältöjen johtaminen, vai onko se vaan ikään kuin hyvin operatiivista ja hyvin, hyvin semmoista niin kuin spontaania, että no tosta tuotetaan, niin me saadaan pikkasen lisävaloa tästä viimeisestä löydöksestä, jonka jälkeen vedetään tämä kaikki yhteen. Eli nyt viimeinen löydös. Sisältöjä on haastava johtaa, jos ei niillä ole tavoitteita. Ja toisaalta kohderyhmät on myös meidän mielestä erittäin tärkeät. Miten sitä mitataan, niin sekin auttaa sitä johtamaan. Mitä vasten sitä tehdään, minkälaisia mittareita vasten tehdään tätä työtä. No me kysyttiin, että minkälaisia mittareita nyt sitten nämä vastaajat käyttää siihen sisältömarkkinoinnin mittaamiseen. Ja saatiin tällaisia tuloksia, että 93 käyttää operatiivisia mittareita. Ja operatiivisilla usein sitten voi tarkoittaa vaikka tämmöistä lukuaikaa tai click-through-reittiä. Näin se ymmärretään useimmissa tapauksissa. Brändimittareita käyttää 80%. Liiketoiminnan mittareita 63%. Asiakaskokemukseen liittyviä mittareita 50%. Ja tehokkuuden mittareita 33%. Ja taas jälleen kerran se potentiaali niin nähtiin täällä, että olisi tosi mahtavaa, kun sisältömarkkinointi kuitenkin on sen sortin markkinointia, jossa hyvin vahvasti otetaan huomioon se kuluttajan kokemus ja se, että mitä me halutaan, minkälaista lisäarvoa se kuluttaja siitä saa, se asiakas siitä saa, niin totta kai silloin myös kannattaisi mitata tätä, että minkälainen asiakaskokemus siinä on. Siellä olisi tosi paljon potentiaalia lähteä kokeilemaan, että miten tätä mitataan. Ja tehokkuus. Tässäkin saattaisi olla syytä olla lisää kunnianhimoa, eli ehdottomasti kannattaisi kytkeä myös siihen sisältömarkkinointiin se, että miten tehokasta se on ollut se tekeminen. No kuinka moni on sitten määrittänyt selkeät tavoitteet, kuinka moni on määrittänyt selkeät kohderyhmät, niin tässä nyt sitten Saara-Marian kanssa, kun nämä tulokset nähtiin, niin Saara-Maria sieltä ensimmäisenä oli, että no oho, että no tääpäs on aika yllättävää ja tässä vois ollakin jotain muuta. Ja sitten mä katsoin niitä lukuja, että no joo, että kyllä se tutkija taas nopeasti sieltä löysi sen, että mikä se on olennaista. Koska täältäpä löytyikin, että oikeastaan vain 41% on määrittänyt selkeät tavoitteet sille sisältömarkkinoinnille. Ja 65% on määrittänyt selkeät kohderyhmät. Ehkä aluksi tuo 65% tuntuu ihan hyvältä, mutta sitten kun sitä miettii toistepäin, niin 35%, eli tuolla oikeassa nurkassa, niin tekee siis vailla selkeitä kohderyhmiä sisältömarkkinointia. Ja myös ilman selkeitä tavoitteita johtaa lähes 60%. Jes, mä pysäytän tähän kohtaan vielä, eli tosiaan saadaan tähän vielä näkemystä tuolta meidän kuulijoilta, niin siellä tosiaan kysyttiin, että mikä on vielä epäselvää sisältömarkkinoinnin osalta. Sain itse asiassa palautteen, että olisi pitänyt olla vastausvaihtoehto, että kaikki on epäselvää, että sellaista ei tajuttu kysyä, mutta tosiaan siellä niin kuin sanotaan, että 60% jopa niin kuin mittarit on se, missä on eniten epäselvyyttä. Ja sitten tavoitteet on sitten toisena. Ja vain 5% on sanonut, että kaikki näistä on selvää. Eli tuossa on aika paljon tekemistä vielä. Hyvä. Tosi mielenkiintoiset tulokset. Ihan mahtavia nuo kyselyt kyllä. Hyvä. Ruvetaan vetämään yhteen näitä. Ollaan aikamoista kyytiä menty näitä tuloksia, mutta edelleen muistutan siitä ladattavasta materiaalista, niin kannattaa käydä se hakemassa. Se ei ole mikään massiivinen, että se olisi sitten 300 sivua ähkyä, vaan aika kevyt materiaali siinä mielessä. Tämä sama materiaali, mutta oikeastaan täydennetty vaan niillä graafeilla, joita voi sitten jäädä tuijottelemaan ja löytää sieltä sitten pikkasen detaljitasompaa tietoa. Tärkeintä oli, että saadaan tähän presentaatioon nyt semmoista selkeästi
sulateltavaa, pureskeltavaa tietoa, että miten ne tekee ne muut sitä sisältömarkkinointia. Hyvä, eli vielä vedän teidät läpi kaikkien näiden 3+1 tärkeimmän löydöksen ja sitten on kuuetaan aika. Eli ensimmäinen löydös oli, että sisältömarkkinoinnin hyödyntämätön potentiaali saattaisikin olla siellä ostokokemuksen parantamisessa, oman datan keräämisessä ja asiakaspalvelun tukemisessa. Käytättekö te näihin asioihin sisältömarkkinointia? Monipuolisimmat keinot, niin nähtiin, että verkkosivut, uutiskirjeet ja blogit ja somesisällöt on semmoisia keinoja, jotka voivat osua aika moneen haasteeseen siellä asiakaspolulla ja tuoda lisäarvoa niille asiakkaille. Monessa kohtaa eri sitä asiakaspolun vaiheita. Eli jos nämä eivät ole käytössä vielä teillä, niin voi ehkä jollekin pöydälle tuoda sen esille, että pitäisikö meillä olla tai pitäisikö meidän nyt vaikka vihdoinkin tehdä se verkkosivu-uudistus, kun se verkkosivu on nyt ollut siellä listojen häntäpäässä prioriteeteissa monta vuotta. Ja sitten kannattaa tarkistaa tämän löydöksen perusteella, että onko teillä siellä sisältöjen autotallissa tämmöinen teknologia Porsche. Eli älkää ihmeessä käyttäkö, jos teillä on siellä tehty kallis investointi. Älkää ihmeessä lojuttako sitä siellä autotallissa, vaan ottakaa se käyttöön. Ja miten se otetaan käyttöön, niin me tietysti siinä voidaan auttaa. Mutta niin kuin lyhyt vastaus siihen, niin se otetaan käyttöön määrittämällä ne tavoitteet ja kohderyhmät ja mittarit. Niin ennen kuin ne on kunnossa, niin en usko, että hirveän moni pystyy kunnolla tätä Porschea käyttämään. Ja viimeisenä tämä epämiellyttävä totuus, mutta toisaalta semmoinen kiva haaste vaan. Tämä ei ole mitään rakettitiedettä, kun näitä lähdetään miettimään. Mutta tavoitteet ja kohderyhmät, niin onko teillä nämä kunnossa? Niin kannattaa miettiä se. Ja miten, jos nämä ei ole kunnossa, niin voiko se olla selkeää se sisältömarkkinoinnin tekeminen? Voisiko se löytyä se ratkaisu siihen, että se tuntuu vaikealta niin tästä kohdasta? Ja viimeisenä tämmöinen slaidi, joka sitten kun menette tästä eteenpäin ja olette kovin innostuneita näistä tuloksista, niin sitten voitte mennä heiluttelemaan tätä slaidia, että tällaiset täältä löytyi, että nyt meidän täytyy kyllä puuttua tähän asiaan, niin uskoisin, että kun tutkimustuloksilla tätä perustelee eteenpäin siellä omassa organisaatiossa, niin luulisi, että alkaisi asioita tapahtumaan, jos sitä itse haluaa ajaa eteenpäin. Ja tosiaan mä edelleen muistutan, että se tutkimusmateriaali löytyy sekä IAB:n sivuilta, ja pitäisi löytyä jo Dagmarin verkkosivuiltakin. Hyvä. Sitten meillä jäi 6 minuuttia aikaa, eikö vaan, Pasi, Q&A? Kyllä. Kiitos Julia ja Saara-Maria. Olipa hyvä esitys ja hieno presentaatio ja tosi mielenkiintoiset tulokset. Tuossahan se lukeekin itse asiassa, sitä on chatista kysytty, että mistä tutkimus löytyy. Tuossa se lukee tuossa kalvolla. Se löytyy iab.fi ja dagmar.fi ja lisäksi Mira tuuppasi nytten myös NS-bannerin tuohon meidän niin kuin webinaarityökaluun, mitä kautta pääsee sitten lataamaan tutkimuksen. Hieno tutkimus ja hieno presentaatio. Pari kyssäriä. Yksi tuli itse asiassa. Hyvä kysymys Jarilta meidän yleisöstä. Jari kyselee, että vaikeuttaako evästeteknologian poistuminen sisältömarkkinoinnissa oman datan keräämiseen? Aiheellinen kysymys. Joo, no siis totta kai se aiheuttaa haasteita sille. Mutta sanoisin, että sitä kautta juuri tämmöinen niinku sisältömarkkinointi ja vaikka se omien verkkosivujen ja
omien kanavien merkitys vaan kasvaa entisestään, kun siellä mainonnan puolella se keksidata vanhenee ja se vanhenee semmoista vauhtia, että se vaan tossa se oli ja tonne se meni, niin sitä kauttapa sitten niiden omien kanavien rooli kasvaa ja sitten niiden vieläpä sanoisin, että sitten semmoisten nykyasiakkaiden huolenpito, että meillä ei ole varaa tavallaan menettää niitä nykyasiakkaita ja heitä voitaisiin auttaa sitten tuolla oston jälkeen myös aika kivasti. Hyvä vastaus, ja näinhän se on. Sisältömarkkinointihan, niin kuin yritin tuossa aluksi valasta, niin sehän on tosi laaja kokonaisuus kaiken kaikkiaan, ja toi evästeteknologia, sehän iskee toiseen kohtaan enemmän kuin toiseen käytännössä, mitä se niin kuin ihan käytännössä tarkoittaa, niin oman verkkosivuston retargeting-mainonta ei toimi samalla lailla kuin tällä hetkellä, tai jos tekee vaikka natiivimainontaa, niin natiivimainonnan retargetointi sen KO-median ulkopuolella ei toimi samalla lailla kuin tällä hetkellä. Ehkä jollain uudella teknologialla toimii todennäköisesti, mutta samalla niin kuin evästepohjaisella tekniikalla ei toimi. Mutta sitten iso osa sisältömarkkinoinnista, niin kuin Julia sanoi, tyyli uutiskirjeet, jne., niin kyllähän ne taas sitten, ne ei ole eväste riippuvaisia. Siihen se olennainen juttu on taas sitten se sähköposti, eli sitten se oma CRM-kanta. Mutta hyvä kysymys, johon annettiin ainakin kohtuullinen vastaus. Toinen kyssäri, verkkokauppahan trendaa tosi paljon. Ja siihen trendaa monestakin syystä ja varmaan ollaan aika kollektiivisesti sitä mieltä, että se on niin kuin tulevien vuosien niin kuin yksi tämmöisistä ihan mega jutuista. Miksei nimenomaan just menneen vuoden mega jutuista, kun koronan myötä kasvanut vielä niin super paljon ihan tässä viime aikoina. Juuri näin. Mikäs linkki siinä on teidän mielestä sisältömarkkinointiin? No siis ihan niin kuin hurjan vahva linkki, että jos mietitään, että usein siellä verkkokaupassa on se mahdollisuus lunastaa se joku brändilupaus tai se mitä on mainonnalla luvattu, että tällainen meidän brändi on. Ja sitten kun sinne verkkokauppaan menee, ja mitäs jos se asiakaskokemus siellä kyykkää siellä verkkokaupassa, niin tietenkään sisältömarkkinointi ei siihen kaikella tavoilla voi vastata, vaan siihen sitten vastaa myös kaikki teknologiset alustaratkaisut ja muut. Mutta jos halutaan rakentaa sellaista verkkokauppaa, jossa on jonkinnäköistä sitä kokemuksellista osiota, eli sitä, että se ei ole vaan niin kuin tavallaan pragmaattinen, että tervetuloa tässä tuotteet, osta tuosta, vaan että ihminen haluaa oikeasti kokea siellä jotakin ja se haluaa tietää siitä tuotteesta jotakin. Se haluaa tietää, voiko se luottaa näihin tuotteisiin. Onko joku muu sitä mieltä, että mä voin luottaa tähän palveluun tai tuotteeseen. Niin sitten aletaan puhuakin jo just elämyksellisestä tuotesisällöstä tai vaikuttajien tekemistä suositteluista, jotka tuleekin sinne osaksi sitä verkkokauppaa. Tavallaan semmoista rikastavaa sisältöä, mitä siihen voi tuoda, joka sitten tukee sitä, että mitä on tullut luvattua siellä mainonnassa. Yes. Just näin. Mulle jäi niin kuin, jos itse miettii, niin mulle jäi kaksi asiaa mieleen. Tietysti sitten se oma niin kuin kaksi asiaa jäi ihan sinne mielenpintaan, monta asiaa jäi mieleen, mutta kaksi jäi niin kuin top of mindiin osittain ehkä siksi, koska mehän tehdään IAB:n kanssa markkinointia ja hypätään samoihin kuoppiin kuin sitten aika moni muukin. Mulle jäi mieleen toi teknologia Porsche, käytännössä se, että härveleistä kannattaisi yrittää ottaa kaikki irti. Ja sitten toinen jäi, että toihan on tosi iso luku, toi 59% sanoo, että ne tarkkaan määritellyt tavoitteet uupuu. Yksi kyssäri vielä. Mä ajattelin kysyä, mitä teille jäi mieleen, mutta todennäköisesti te olette presentaatiosta jo käynyt ne aika hyvin ne asiat läpi. Tuli yksi kyssäri Matiakselta vielä, mä kysyn sen sitten niin kuin NS korvaavana. Matias kysyy, onko ajateltavissa, että sisältöstrategia
olisi täsmävastaus tuohon sisältömarkkinoinnin johtamisen kehnoon tilaan? No voidaan ajatella, jos tehdään hyvä sisältöstrategia, että sisältöstrategioita on monenlaisia, että niitä on sellaisia, joissa määritellään vaikka tosi tarkkaan jotkut teemat tai pilarit, minkä mukaan tehdään sisältöjä, mutta sitten vaikka määritellään pelkästään operatiivisia mittareita. Eli jos se sisältöstrategia tehdään hyvin, niin totta kai silloin se on aika hyvä vastaus, mutta uskon, että yksi paperi ei voi yksin ratkaista kaikkea, vaan sitten täytyy esimerkiksi ruveta tekemään paremmin yhteistyötä aika laajalti siellä omassa organisaatiossa, että se jalkautuu se hyvä sisältöstrategia, mikä on tehty. Mahtavaa. Kiitos, Julia. Meillä on muuten 52 latausta jo tuolle oppaalle, joka minusta on aika kova luku. Hyvä. Joo, ja mehän tehdään vielä sitten, niin kuin sanottu, niin me palataan vielä tämmöisessä Q&A-viestin muodossa sitten viimeistään sitten ensi viikolla, ja siellä on linkit sitten siinäkin tuohon tutkimukseen. Ja eikö vähän näin ole, Julia ja Saara-Maria, että sitten kun tulee sisältömarkkinointiin liittyviä kyssäreitä, niin teihinkin voi olla yhteydessä? No joo, ehdottomasti. Kyllä. Kyllä, ja tutkimukseen liittyviä kysymyksiä sitten niin kuin yksityiskohtia, jos siinä ladattavassa materiaalissa tulee vielä, niin yes. Siitäkin saa vielä kysyä. Joo, oli kiva tehdä teidän kanssa tutkimus, ja mun mielestä saatiin noinkin isoon aiheeseen, niin saatiin mun mielestä tosi paljon relevanttia Suomea koskevaa markkinatietoa kyllä selville ja sitten jaettua kaiken kaikkiaan. Kyllä, oli kiva tehdä. Kiitos teillekin siitä. Ei mitään, kiitos teille. Olisiko hei loppusanat? Kyllä. Päästettiin Mirakin ääneen, mun kollega Mira. Se kuuluu aina hyvin webinaareihin, että tulee myös yllätysesiintyjä. Mira toimi tänään semmoisena. Mä toimin seuraavassa webinaarissa yllätysesiintyjänä. Ja kiitos hei teille kaikille. Tämä oli IAB:n tämän vuoden ensimmäinen isompi webinaari. Ja pari kertaa oltiin vähän tulisilla hiilillä, loppu hyvin, kaikki hyvin, saatiin ihmiset uudelleen webinaarityökaluun. Kaksi älyttömän mielenkiintoista tutkimusta käytiin läpi Suomen markkinasta. Kiitos mitä datan jälkeen alustajille ja sitten digitaalisti Lotalle ja ehdottomasti myös teille Julia ja Saara-Maria tästä hyvästä yhteistyöstä ja tutkimuksesta. IAB:n seuraavat setit sitten jatkuu siis 23.3. tulos tai ulos tapahtumalla. Sanotteko vielä jotain kaunista tähän loppuun? Menkää nauttimaan ulkoilmasta, jos vaan suinkin pystytte. Kyllä, se on erittäin hyvä vinkki. Taas on kaunis pakkaspäivä ilmeisesti koko Suomessa.